Terve! Tämä on ollut niin paljon maailmalla muodissa tämmönen painavampien ropposten hinnaileminen, että kyllähän se piti minunkin kokeilla, miten se onnistuu tämä Special Farmari Operation. Tämän Kaanian kyyvissä sitä on varmarikkiin matkustanut hurjassa nuoruudessaan kymmeniä vuosia, vuosikymmeniä sitten, Kirkonkylän peruskoulun yläasteelle. Ja taas ollaan Aaton kyyvissä jälleen. Vaan ei ollakaan koululle menossa. Huhhuh, mikä urakka oli. Nyt alkaa olla siivoushommat loppupuolella, kun on lattia lakastu ja enimmät roippeet on kannettu poikkeen ja lajiteltu. Aika paljon oli laavanpätkeä ja tahvilaatikko tai vanhoja maalipensseliä. Semmoista rakennusroipetta. Siinä on viimeiset roskat lattialla odottamassa tuonne sankkoon lakasemista. Oho. Tässä kun minä tätä ohjaamota kuskin paikkoon lakasin, niin jymy yllätys tuli, kun teillähän on tuommoinen lukollinen lipas, joka on lukossa. Siellähän voi olla vaikka minkälaista aarretta. Samaten rahtiruumassa on muutama luukku lukossa, että sinne ei ole päässyt kahtomaan. Oli ihan savotta. Pölyä tuli pikkusen. Piti pitää ihan tämmöstä. Tuuhuvella otan noka ees. Tuosta tullaan hasardi, kun tuota vaan. Kukas hasardi? Ja spär on tuolla. Tuosta kun painaa, niin se lähtee lentoon tämä Aatu. No ei se lähde, kun sinun tuo lukollinen nappi. Sitä ei passo painoa vahingossa. Ja tuolla on vielä roipetta. Avaimia löytyi nippu. Olisikohan tiellä? Vähän pitää ruveta kahtomaan, onko tässä tuonne kassalippaassa. Tuo ei ainakaan käy. Tuo suottaisi mennä sinne tavaratilaan, rahtiruuman luukkuun. Olisikohan tiellä joku siihen käypäinen?
Tähän on vaikka kuinka. No ei ole yhtään tuommoista aploita niin kuin tuohon kävisi. Damn. Tuolta löytyy aarre vielä. Tuohan se tiiri koituu. Tuohan se on yksi semmonen, mikä pitäisi kahtoa. Tuo raivausvälineet. Ja ne löytyy tuolta, ei löydy sammuttimen sisältä, vaan penkin alta. Minkälaisilla välineillä raivattaa? Tännehän ne on kiinnitetty. Löytyykö täältä Rambo puukko ja Rambo lapio? No niin. Talentti. Se on ihan iskemättömässä kunnossa oleva ruohtalainen kirves. Tuossa niin, että koon. Tai jonkun tiedon. Ja Viskarsin sorkkarauta. Tämä on mahtava väline. Tällä raivattaa vielä tosissaan. No, pitää ruveta jatkamaan tuota siivousta ja jättää kuvaushöpöstelyjä vähän vähemmälle. Piti lähteä mönkimään tänne rahtiruumaan, että saisiko nämä toisen puolen luukut auki. Jumissa nuo lukot. Pitäis tuo rengas suoha pihalle tieltä. Tuolla nurkassa ja tuolla olisi öljyn paikka vähän ja en tiedä pyörittelenkö minä aakinuo pultit tuosta sitten. Räikän kokoinen rako olisi, mistä pitäisi mönkiä tuonne aikaisemman lukkoon. No nyt on salapaan pantu puukko ja se on kammettunut. Lukkohässäkät aaki aseet. Se pitäisi nyt räppänä aaveta. Raivausvälineihin hienoisella avustuksella ne nuo lukot aukis. Oi, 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 saaren. Tieltä kun löytyi Sadama Market viinilaatikko. Täyden. Oispa se juhla. Muumilaaksossa juhlat sitten. Lasoliakka eteen. Hyvä vararengas johon niin. 013 on joku turisti ostanut joskus aikaan. Voi voi.
No niin, minun piti sorkkiksella vielä te kassalipas irti lattiasta ja pikkusen poralla lipasta tuota lukkopesän pielysosaa. Ei tämä hirmu painavaa ole, että ei teillä kultaharkkoja ole, mutta jotain kolisevaa tulla boksissa on. Aarre.